Yo, lukko äävä inne, avaa huoneen pimeä. Tarvi mennä paikalliseen GBRn nimeen. Mä pusken ja vannon, mä tuon vielä täällä elannon pöytään. Mut vuot ei sun tarvi safi kantaa huolta, ku asiat on paremmin kuin koskaan. GBR toimistolle joutuu maljan nostaa sen takia, että täällä pysäkille ei pala paki vaan aikaa. Eli kerro mist sitä voi lainaa. Mä tarviin sitä enemmän kuin mitään muut, ku ilman sitä tarvet ei tästä mitään tuu. Ja niin edespäin, mä räin nyt siitä kuinka yksinkertaisesti pääsee omi studiosta fiiliksiin. Ja kun se ovi menee kiinni, niin on saatu taas taattuu GBR purkkiin. Eli turha urki meidän suunnitelmist, kun se riippuu parist velvist ja aika monest kelmist. Bless, elä unelmis. Seuraa vierestä valtioiden sairasta peliä. Kilpavarustelu, jossa kaikki saatava on heti. Avaa letti ponnarilt, kysyn konnarilt, onks tää kaikki normaalisuus, mitä lukee lööpeis? Se vastaa eipä taida olla. Toi on paska puhe, ootko nähny rokotteiden mainonna? Vittu se vast onkin sairasta. Mä kysyn, eikö loppu hullut meidän maailmasta. Se vastas siihen, että kaikilla täällä on hintansa. Esim. Nö addut sun jalas, ne ei oo ilmasta. Tää on iso purjelaiva, pitää nousta mastoon, jos haluu jotain nähdä hyvää päivän jatkoon. Orjalaiva kohti horisontin tyhjyyttä. Ahneus, kateus, no ihmiselle tyhmyyttä. Antaa olla, ei jaksa täs nyt saarnata. Tunti terapia takan, se näkyy naamasta. Pelotella, ettei onnellisio, mutta kyllä niitä on. Yks on Jon, ja loput ihan ketä vaan. Televisios ne puhuu aina jotain sekavaa. Pelotella, ettei onnellisio, mutta kyllä niitä on. Yks on Jon, ja loput ihan ketä vaan. Televisios ne puhuu aina jotain sekavaa. Ohjelmii lihavuudesta, ohjelmii laihuudesta, ohjelmii laistuudesta, ohjelmii kaikesta. Vaihda kanavia tai satelliitti antenniin, kun pää kelaa niin, se joutuu paniikkiin. Kauan sit, kun kännykät tuli, loi meille lisää kiireitä. Bisnesmiesten imperiumi toimi hyvin niinku Lehterän peli. Äly paisutellaan medias, niin saadaan hyvä sävy kaikelle. Jos vaan nää kuvasuhteet natsaa ja sanan vapaudelle haluu WC-pönttö patsaa. Niin paljon, ettei kehtaa sanoo ääneen. Ja parhaat piirretikki löytyy dupattuna päälle. Wow, ei tää upeet niinku Super Bowl. Eikä tästä niin mitään tulis, siks nihket kun Suomi foodis. Siks pitää kelaa mitä haluu duunaa elämällä, kun joutuis räppää paskaa jos haluisi elää tällä. Voit sä hengaa tän illan munkaan. Ei nyt media tai viidettä kuvaa, se on pelotelu vaan, mä lupaan. Thank you.